Moni ajattelee, että autopalo on yhtä kuin sähköautopalo. Pitääkö tämä paikkaansa? No ei kyllä todellakaan pidä. Autopalo voi syttyä ihan missä tahansa autossa, käyttövoimasta riippumatta. Ja yleisimpiä syitä on sähköviat, huonot liitokset ja vialliset lämmittimet. Miten tämmöinen sähköautopalo eroaa polttomoottoriauton palosta? No, jos palo ei ole akussa, niin tilanne on aika lailla samanlainen kuin muissakin autoissa. Mutta jos se palo pääsee sinne akkuun, niin sitten sen sammuttaminen on tosi vaikeaa. Totta, ja käytännössä aina tarvitaan pelastuslaitos paikalle ja paljon vettä. Jep. Moni varmasti pohtii tätä, että voiko sellaista paloa itse sammuttaa? No, kun kyse on autopalosta, niin poistu heti autosta ja soita 112. Palossa syntyy myrkyllisiä kaasuja ja tilanne voi nopeasti edetä vaaralliseen hallitsemattomaan tilaan. Eli etäisyyttä autoon ja odota hätäkeskuksen ohjeita. Monilla on erilaisia latauslaitteita ja lisävarusteita, niin liittyykö näihin jotain riskejä? No, liittyy, jos ne on huonolaatuisia tai väärin asennettuja. Siksi ne kannattaa hankkia luotettavista liikkeistä, varmistaa, että niissä on CE-merkintä ja käyttää ammattilaista asennuksessa. Sähköpotkulaudat ja pyörät on nykyään tosi yleisiä, niin voiko ne syttyä palamaan? No, kyllä voi. Kaikissa litiumakuissa on pieni paloriski. Eli niitä ei saisi jättää kyllä lataukseen ilman valvontaa, ja jos on vaurioituneita akkuja, niin ne pitäisi hävittää. Kyllä. Mediassa puhutaan paljon sähköautopaloista, niin liittyykö näihin jotain harhaluuloja? No kyllä liittyy. Se, että autot räjähtäisi tai että niitä tapahtuisi tosi paljon. Todellisuudessa polttomoottoriautoja palaa Suomessa päivittäin useita ja sähköautoja vaan harvoin. Voiko palo syttyä sitten vasta myöhemmin kolarin jälkeen? No kyllä voi. Siinä kolarissa akku tai kaapelit voi vaurioitua ja se palo voi syttyä vasta tuntien tai jopa päivienkin päästä. Miksi auto saatetaan laittaa karanteeniin? No, koska se akku voi vaurioitua silleen, että se paloriski ilmenee just vasta myöhemmin. Eli sitten sitä akun lämpötilan seurantaa jatketaan, kunnes me voidaan olla varmoja, että se auto on turvallinen. No entä jos auto on vaurioitunut, niin onko se menetetty tapaus? No ei todellakaan. Usein auto voidaan korjata ja palauttaa liikenteeseen, kunhan tarkastukset tehdään oikein ja ammattilaisten toimesta. Siinäs kuulitte.